Okei, okei. Tervetuloa Tuumaskan toisen videon. Joten silleen joo. Tule tänne, kana! Mitä? Mitä sä näytit mulle? Mitä itseä sä näytit mulle? Ajaa! Onks tää hie... Did you know that I am Spider-Man? Well, now you know. I don't understand this game. Yeah, I am free! How are you going to play this game without me? I'll out swim and swim and swim it out. We saying, oh, oh, you are so soft chicken. We say, oh, we, oh, we, oh, we, oh. We're gonna swim and swim and swim it all out and swim and swim and swim it out. Talomme. Who you say? Sain toisen videon ja tänään pelataan Digimonia. Tää peli on ihan uusi, niinku ihan uutta. Ihan täysuutta. Joo. Itse mä laitan äänet pois. Joo, eli Digimonia. Hei, odotapas. Oliks toi Pikachu? Siis oliks toi Pokemon? Taas Charizard? Mitä hittoa? Mut on huijattu! Miks mä ostin 500 eurolla hitsin Pokemon Silver-versionin? Nää! Mitä? Yritän voittaa mun nopeus. Mun mielestä Batmanin ääni kuulostaa homopedofiilin ääneltä. I'm Batman. Mun... Voi tappaa kaikki tyypit, joilla on bobit tämmöset. Hei, tiesittekö, että mun mikä se onkaan, mummo, niin se on sairaan OPBO kakkoses. Siis oikeesti. Niin, se on oikeesti hirvee. Niinku se sai niinku jokaisessa, niinku se on niin hyvä, että BO kakkosen tekijät antoi sille Moabin siitä MV3:sesta. Mitä? Joo. Joo, tietenkin. Joo. Sitten niinku se oli niinku Fatche-klaanissa. Mitä? Fatcherin suklaaklaan. Ei ku Fatche. No mä tiedän. Klaanissa. Et tiedä perus. Se on Fatche-klaanissa. Mun mummo. Mä en tajunnut. Etkö? Mä just menin sen rattaudun läpi. Häh?
Mä just menin rattaunin läpi. Mä oon sitten hängärillä. Okei, niin joten nyt tänään pelataan Rusti, joten joo. Mä oon tiedä kyllä lisää, jos te imette munaa. Mennä tapata karhu, ota se sun perään, niin mä... Okei, okei, okei. I have to do all the dirty work. Like banging your mom.